Kittuu perkele. Tervappua. Tuossa hajos tuo Klompat Apartment hajos. Klompat Apartment hajos. Pitäis kahto sitä vähän. Klompat Apartment hajos. Klompat Apartment. Tämä. Tästä ei tuossa nämä kaikki ruuvit. Tinkä tämä on oikein? Tässä ruuvit on. Tuolta ei tuossa no toiset ruuvit. Tästä ei tuossa nämä ruuvit. Tuosta. Missäs ne on? No toiset on sitten tuo. Ei tuossa sitten tuosta. Tässäkin on valokin. On tää valo. Nää tuota, että tähän väljäreijän leimoa pani. Tuossa on tuo ruuvi. Tästä irtos nämä ruuvit. Perkele, kun ne irtos. Klompat Apartmentista irtos ruuvit. Klompat. Pienet ruuvit on. Tuossa kyllä saisi olla iso. Täällä on näitä ruuvit. Näitä ennenkin ruuvattu. Täällä on ruuvia. Klompat Apartmentista hävisi ruuvit. Klompat. Mikäs tämä kampi on tuo? Kampi on. Noin se pitäis olla. Kun ei tossa ruuvit, se on semmonen. No pitäis pitemmät ruuvit olla. Tuohon ei. Tuohon panis väljäreijän liimaa. Näin. Näihin panis väljäreijän liin. Saattais toimia, tai sitten ei. No toiset panis vaan tuosta kiinni sitten. Mä otan väljäreijän liin. Niin katoutta. Noihin, nuolla, että tässä mulla ei pitempiä noita, nuolla, että pitemmillä ruuvilla, ei oo kyllä pitempiä ruuvia tuo. Mä näen nyt perkele. Tuo. Klompat Apartmentin korja. Ei nuoska, ei varmaan pahentaisi. Se on vähän männä tuo. Männiksi, männä vähän tuo. Klompat Apartmentti, niin tuota. Perkele. Tätpäs tuosta ristipiä. Risti mun rinta, riet miekka kun tuppa. Klompat Apartmentti on särky. Missä tilanteessa oli sä? Klompat Apartment. Särkynä klompat. Tuo se kävi. Nyt kun sä sitä pois jollain tavalla. Otan tuon siihen. Klompat Apartment hajoaa. Väljäreijän liima. Mä esin, että pikaliima, mutta se ei ole oikein ehkä ihan hyvä pikaliima tuommoisen. Menisikö se? Se ei kyllä mitenkään levyne tämä yleensä. Sillä on jous, joka vettää tuo. No. Auki vähän liikkoja. No niskat nurin siltä.
Ei tämä on semmonen mulukumppia tämä. Tällä ei kyllä su. Mutta mitenkäs sen suot? Mennäkö tuu miten? No ei se ookki. Ei se pitäis vaan olla semmonen meisel, jolla sen saa. Tällä sitä ei kyllä tajassa. Tämä on semmonen. Ei saatana tuolla mitään. Lompat opaat. Paskana on lompat. Lompat apartment on paskan. Lompat. Tuossa voisi käydä siinä. Tämä on pitempi. Saisi vieläkin pitempi olisi. Olla. Saisiko täällä? No se kyllä, mutta tietenkin hirveän hyvin ota kiinni, kun lompat opaat meni. Tuohon pitäis nuolyvä sitten tuolla. Tähän pitäis vaan kylmästi panna väljäreijän liimoon nyt. Tuo on vähän hajonna on tuo tuuho. Se on lukossa, mitenkäs se aukaisi. Väljäreijän liimusi. Kittuu perkele. Väljäreijän liimu. Ei siinä sarjassa ei tuota milloinkaan, ei devoni ei käskennä tuota väljäreijän liimu. Ritari SS ei puhuneet mitään, että sitten on tuota kielletty aihe on se, ei se väljäreijän liimu. No mä menen nyt sinne. Tässä nuo muovit on hajonna, sen takia se ei pysy. Sen takia ei pysy nuo ruuvi. Nyt se otti. Otetaanpas tuohonkin väljäreijän liimu. Toisen ruuvin kanssa väljäreijän liimu. Toisesta on erona toinen puoli tuosta. Näytän tämän sitten. Siis tuohon pitää kyllä jo perkele. Tuohon pitää jokin laittaa, jotta tuo se mitä valopallaa tuossa Compact Apartmentissa, niin se on lukossa jo. Oi jo jumissa jo. Compact Apartmentin kitti laitetaan kompa. No mikäpä on, kun menit nyt noin jummi, jotta ei tule mitään sieltä. Ei män jo jummi. Minä oon jumissa! No mikä sulle nyt tuli? Persestä tulee mitta tätä. Niinkö äkkiä se hyytyy tuohon piähän? No niin, se hyytyy. Voi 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 voi! Ei kun raakalaan. Mä näköjään kovettuu aika äkkiä tuo väljäreijän liian. Pannaan sen verran sinistä tuntuu. Nyt se kurroo sitä yhtä paskakyörä. Kovaa kyörä, se sitä kurroo nyt tuossa nenässä. Ei nyt väljäreijän liimu. Ei tule. No en varmasti tule väljäreijän liimu. En varmasti anna minä, en pörkele, en vittu minä, en anna yhtä. Väljäreijät. No ei varmasti tule väljäreijän liimu. Jopa se nyt osso. Se kyllä osso tehdä kyllä. Oisit nyt antanna edes vähän aikoista. Ei se nyt se. Et lopetti. Nyt ei tule väljäreijän liimu. Ei varmasti. Kun se ruppee
kovettumman. Perkele, nyt sitä on jo paajalla. Vittu. On helvetti. Mikä vitu sinä nyt oot? Tuommoinen antama. Kovettukkaan nyt. Sitten pannaan vielä tähän etumaisiin väljäreijän liimo. Niin etunuihin. Nuo on kansan niin aika. Tullokkohan tieltä? Ei tietenkään tule nyt yhtä. No tullu. Nythän sitä tullo jo sieltä. Tää tullo jo niin helvetisti. Väljäreijän liimo. No elää nyt kun. Kuva siinä. No elää nyt kehto minulle. Mennä kiertet tuostakin, niin se ei pysy siinä. Nyt sillä on väljäreijän liima. Perkele, nyt sen tullut helvetisti sitä nyt. Se pysyvä tuo. Helvetin pasko nyt sitten. Nyt sitä on kyllä sinä. Pannaan tuo. Annapas tuo nyt. Siihen pannaan vähän. Tarviko vähäsen siihen. Karjan kynteen pannaan. Karjan väljäreijän liima. No elää nyt kehto. Mä jos ei auta tähän pitää sitten jotta. Pikaa liimoa panna tuohon. No liimataan no. No. En nyt avainkaan kunnolla siihen. En käy. Vähän tiukemmalle joutuu, niin en. En kierrä. Tätä jengollankaan saatana. En kierrä. Perkele minä. No. No kierrä nyt perkele. Jotta oikein kovu liimaa ottiin nuopana. Asennus nyimalla kynnä. Kielekki. Mä ehkä muuten pysy. Mennä no kierteet näistäkin. No. Nyt sillä on väljäreijän liima. En tiedä, mitenkä tuota, eikä muuten saa jolla asennus, ei prackliinille, kun tuolla, mutta muovista mennä nuo kierteet, niin ne ei sitten, se on hyvälle putto kättään tässä. Tuo on vaan, tämä pitää joka tapauksessa laittaa tuohon. Tuon mitten pallaa tuo valo tuossa muuten.
valo on tuossa Combat Club Apartmentissa. No nyt se on seihin. Katotaan. Ei ehkä tuokkaan, mutta katotaan tuon liiman vaikuttaako se miten. Mielätään siihen tuo vähän auki tuohon. Mennäkin vähän sen saisi kirjelmä. Ihan vähän sen kirjelmä. Tuo muovi hankalaa kyllä näitä. Oikein. Aseen kovaa tuo sikafleksi ja sillä laittais nuo saranat kiinni. No katoutta. Nyt on Combat Apartmentti on tuota veljenreijän liimalla on laitettu porukalla. Mitäs minä sitten? Ai niin, sitä huomiovalo hommovi. Katsotaanpas nyt. Tässä otti parempi olla alas. Mä haluan nimittäin alas tänne. Lainesilipattaa. Perkele! Vittu! Mikä se, kun se ei aukase sitä? Vittu, kun se rämsähtää, niin se ei sitten sitä. Mä en osaa auki millään. Nyt se auki. Havaako laitettava rämmäliin? Tuossa henkinen kuulanta on. Tuohon sais muuten lisätä kuulantaa. No eipä oo jäähdytysnestettä. Jäähdytysnestettä lisättävä. Henkinen kuulanta. Tiellä on, tässä on tuo pissapojan säiliö tuossa. Mutta näitä. Mutta kolme nappua tässä. Tässä kyllä täytyy olla kuin kaksi näissä. Kaksi nappua näissä. Jos tämä on mua. Mutta tähän kaksi johtoa. Niin se toinen on tietysti velikko. Tuo on tietysti mua tuu. Ei näistä kyllä ehkä saa tuota. Näistä ei kyllä
kyllä taida suoha tuota. Huomio valloo näistä. Toki joskus on tehty irti, mutta et lähti. Laimista on muuttaa pois. Se kolme johtoa männö. En tiedä, onko joskus ollut joku. Nyt ei ole ainakaan mitään huomiovalon tapaista. Tuo on varmasti mua johto. Tämän parkkivalo ja vilikko. Pitääkö se? Sittenhän siis koko ajan virtamännöön, niin sehän toimii tuota. Onko täällä muuten? Tuohon pitää lisätä nimittäin pesunestettä on. Mutta tuota jäähdytysnestettä. Lift up. Tänkö ylös tämä pitäisi nostaa? Katki koko vipu. Sillä tuolla nestettä kyllä, mutta paisuntasäiliössä ei. Paisuntasäiliössä kyllä ei. Siihen pitää lisätä. Mutta täällä tuon ilmeisesti on tuo. Täällä on ilmeisesti pesuneesti. Niin onkin, se on pesuneesti tässä. Tää on kyllä täys fratsia. Kolme. Mutta jos se pannaan tähän jatkuvaa virta vilikulle, niin eihän se tota sitten toimi vilikkuna. Juuli hei huolta, nyt ei se väskanki käy mertaa päin. Hiuli hei. Minäkään Mersun kontistakään tuota jäähdytysnestettä. Mitähän ne tuolta, se on tuolla on tuo. Tuolla on, tuo on ilmeisesti tuo. Tuon vaihteistoöljyn tarkistus. Punaista näkyy ole. Henkinen oilija, mutta tuota pitää lisätä. Pitää käydä Mersun kontista tuo. Ja Boni ei ole lisänä Boni Tylersin. Helvetti. Lisää tähän. Iso on kyllä tämä paisuntasäili. Tuhansia litraa. No oli siellä sitä. Full dot. Full hot.
tuo se nyt liikaa sitten. Fill code. Oliko se nyt liikaa sitä sitten? Perkele. Eli siinä oli kuitenkin. No miten helvetti se on iso lampu? Miten minä sitä imen nyt pois? Saatana. Semmoinen kuin tippa sitä. Se oikeasti siihen ei olisi tarvinnut laittaa. Saatana! Sakpumppi, niin sen tietysti täällä nyt, enkä auki mene. Voisi sen sun. Kyllä ne sopii. Mä imeen tällä. Perkele, tulipas tästä nyt. Laitetaan vähän pois. Se nyt tuota meitä. Fill code. Tämän nesteen kyllä emme nappisi tämä pohja. Nyt se on tuolla. Nyt siellä on sitä. Filter code. Eli se pitäisi kylmänä olla tuota myöten. Nyt se on kyllä. Joo, nyt siellä. Ei sille tuon enempää, ei tarvitse olla. Full hot. Eli kuumana olisi täys tuossa. Radiaattorin viehittäjä on täällä. No eipäs lisätä sitten sinne. Öväki. Eipäs siihen lisätä sitä sitten, jos ei tarvitse. Sepä ei väki, ei väki se ei tehdä mitään. No, mikä sen idiotti siitä? Mua en koo tuommoinen joku kaapennuksi. No, eihän se. Pelti kiinni. Nyt pannaan pelti kiinni. Patura on aika uusi. Kaikki piti olla nyt on kaikki kiinni. Thank you.
se on siinä. Eipäs lisätä jäähdysnestettä.